no niin, hei taas, nyt on taas uusi viikko ja tota noin, niin kuin mä olen tässä Riihimäen hyvässä kunnossa reinaamassa ja niin kuin mä lupailin, niin tota noin, niin meillä on special quest tällä viikolla tässä ja tällä miehellä on aika monta nimeä, millä se tunnetaan, tota noin, selkäyhdistyksen puheenjohtaja, kävelevä selkä, giant killer, Nyyssis, eli Mika Nyyssölä tänään täällä mun kanssa vedetään vähän olkapää podia ja jauhoitetaan saipaa, niin tota noin, jatketaan tästä ja pysykää mukana ja katsotaan mitä se tulee, jes. Oi vittu. Noni. Hei. Hyvää päivää. Hyvää käsipäivää. Hyvää käsipäivää. Hei. Nyt tuli päästä tulee maalle nyt hei. Niin, tänne Jumalan selän taakse. Oh, saatana. Susiraja jäi sinne niin, jonnekin. Niin, no, kyllä, kyllä. Ah, mikä keli ja... Mahtava keli. Mennään vähän poudaamaan. Vedetään kivisakset ja paperilla millä metodilla podataan. Nyt eletään metodien maailmassa hei. Tästä lähtee. Niin, mä just sanoin, että tämä on sitä herettistä harhaoppisten treenaamista. On, sitä. Ei se mitään. Mut me pyydetään tuntumaan alkamaan paikalle, jos ei ole tuntumaan. Nimenomaan. Tällä lähellä mennään. Kyllä. Bowsing battle. Joo, bowsing battle. Mut sulla on värit pinnassa. Niin on, niin on. Katso. Hei, sit jota noin, kun tää podaaminen aiheuttaa, kato, aika hyvä väri. Kauhean palakin muuten. Niin on. Mikä aika ihminen. Miten sä pyydät elää, kun sulla on noin kauheat lihat? Brachialis. Ei ole merkkimiehi. Niin. Hei, kun tämä podaaminen aiheuttaa kato Suomessa peppukipeyttä, niin ensimmäinen kun vinee sit nimen kanssa, niin mulla on tämmöisiä sisäisiin vaivoihin tämmöistä hunajavoidetta, tämä auttaa niihin pukamiin. Tämä on ihan jees. Peppukipeyttä. Seuraavalle on sitten vähän miedompi, tämä auttaa, jos vähän kutisee peräaukko. Niin tämä on tosi siihen, hyvä. Tämä on tosi hyvä. Laitetaan, nimellä kun vinee, niin nämä lähtee tulemaan tästä. Kyllä. Niin, on taattu. Heti ensimmäinen. Kahdelle ekalle loistopalkinnot, niin sellaista. Näillä mennään. Ja silloin Mika oli vielä, silloin se oli vielä pikku Mika. No mä vieläkin pikku. Ei se on kauheat muskelit. Kauheat muskelit. Joo. Kyllä. Tää juo jo vähän valmiista. Ja, mitä sulla on siellä? Täällä on pitarkkoja, sitten on PCA:ta ja tauliinia ja mutamiinia ja eusiinia. Joo, okei. Okay. Mulla on täällä glutamiini kans ja sit mulla on sulla on otas nyt kuva sitrulliinimanaattia ja sulla on sitä mikä se on se mitä Octane. Niin. Octane. No mä arvasin. Ja sit mulla on vähän iso laatti seassa. Ai joo. Kun mä jostain luin, oliko se nyt joku utin tai jonkun kirjoitus että sitä herra iso laatti kansi olla näitä aminohappojen kanssa sille että se vähän niinku puskuroi. En mä tiedä. Joo. Sit lähdetään treenaamaan. Sali puolelle. Palasin vähän kipeä. Ai jaa. Mennäänkö se auttaa? Vetäisit jonkun selän kuukista ja niin ojentaa jonkin jumiin. Oma aamu jäästä. No, aika kova. Tää on niinku harvinainen juttu. Ei noita enää monessa paikassa. Ei oo. Mitä jostain netistä tää on ostettu, mutta joo. Arm blaster. Secret weapon of this. Aika kova. Hyvä. Kauhista. Olkapäitähän me veivattiin tänään. Tänään me tehdään olkapäitä, eli kanuna. Millä metodilla? Väärällä todennäköisesti. Pitäisikö me vetää kivisakset ja paperit, mikä metodi? Me tehdään nyt Tommin metodeilla. Sanotaanko, että varmaan tulee lähempää tuolta Epsaniaa. Vedetäänkö? Vois vähän vetää siihen tyyliin. Joo, vedetään jotain. Miten sä nyt jaksat tehdä kuin isolla painolla? Otetaan yksi liike vähän isommin tuohon alkuun. Niin. Kuulostaa hyvältä. Yes. Jotain hassuttelua vedetään. Kyllä, kyllä. Sanomista on tässä varmaan tulee. No siis enemmänkin just sitä, että ei se mitään. Sitä varten me ollaan täällä. Lämmitellä. No joo, tekee tietysti olla kiertiä. Joo, niin voi vähän heitä. Okei, lähdetään niitä tekemään ensin. Mutta ehkä olkapäissä vähiten sitä, niin kuin tavallaan sitä uutta mun mielestä. Joo. Se on ollut se helvetin heikko lihasryhmä meikäläisenä. Olkapää. Niin. Niin. Hyvä, oot olkapää operoitukin jossain vaiheessa. Joo. Mut nythän se kestää ihan hyvin ja sinun. Niin se on aika harvinaista nykypäivänä. Jotenkin tuntuu, että urheilijoille, jos menee joku polvita olkapää, että jos joutuu leikkaukseen, niin se, siitä ei niinku enää niinku yhtä vahvaa saada. Toi leikkasi toi kiekkoleijoneen maajoukkue ortopedi, se höynäpin jammusen. Okei. Se tekee työkseen pelkkiä olkapäitä ja se on itseasiassa parempi kuin toinen olkapää, ehjä olkapää. Älä niin. Ja sä sanoit, että jos se hajoaa, niin sieltä lähtee sinne nyrkinkuoneen palan mukana. Ai sit jos se nyt hajoaa? Niin, että se repee, sit sieltä lähtee kyllä se on sellaisella silleen kiinni. Sit on peli. Joo, sit sillä on silleen kiinni siellä, että
siellä on kaikenlaista toppari ja ankkuri, että se lähtee kyllä sitten koko mötkele irti sieltä. Eli kun sä meet metallin paljastuminen läpi, niin piippaa varmasti. Itse asiassa hiero ei kärsi tuota etuolkapäätä, siinä on ne stopparit, kun on tuossa edessä, niin ne sattuu aika vitusti siinä. Okei. Missä se muuten se olkapää meni aikana? En mä tiedä. Ai se oli vaan kulumaa tai jotain? Ei, siis se jossain se on rappelu ja revennyt, mutta kunnallisesti sitä ei kato leikattu, kun tuota, se ei ollut kokonaan irti. Aijaa, niin se... Niin se kestää niinku työnteokkaan. Niin, aivan. Mutta ei urheilemista. Ei urheilemista. Näin suomalaiset päättäjät sitten... Sitten kun meni yksityiselle, niin tavallaan pääsi samalla viikon leikkaukseen. Okei. Näin mitä urheilijoita tuetaan. Joo. Edullinen leikkaus, 6000 eskua. Kela hyvitti 1000 takaisin. Oikeesti? Joo. Kokonaista 1000? Kokonaista tonne takaisin. No joo. Noi, niin sä vetäsit sen kierrepotkuun. Niin, sehän veti, kato siinä nostelit jalannostoa. Ai sieltä. Niin, joo. Mä oon vähän amatööri näissä jutuissa, mutta semmoset venytykset, jotka tuntuu silleen suht hyvältä, niin niitä mä teen. Toi venyttely on jäykkiä ihmisten homma. Niin, no mä oon vähän jäykkänä muutenkin. Vähän väärästä. Mulla ei muuta jäykkää kuin käytös. Tästä se lähtee. Miten se vika voi elää, kun sulla on noin kauheat muskulit? Mutta onneksi on peilejä. Niin on. Pääsee aina niin on. Ihailemaan. Joo. On se kova. Ruksuu vaan, kun jännittää. Niin on. Onko se kuivuutta vai vanhuutta? Vanhuutta. Ei sitä. Nämä posket on niin kosteita kuin vähän. Aloitetaanko me nyt... Vedetäänkö tällä, että on ihan, ihan perus semmoinen juttu? Eli pystäriä niin sanotulla hammerkoneella. Hammerstrength-koneella. Vanhusten koneella. Joo. Melko leveä ote. Onks tää leveä? No ei se, siis voi se kapeampikin olla, mutta... Onks sä huomannut eroa tuolla oteleveydellä, että jos ottaa leveämmän, niin ottaako se eri kohtaa olkapäästä? Ja pitääkin kovempi supistus on tässä vähän kapeammalta. Joo. Lähetä se ylhäältä muutenkin vähän vajaaksi. Niin Okei. Onko se koskaan tehnyt tässä toisinpäin, lähti tänne toisinpäin? Mennään tässä tämmöisessä koneessa, en ole tehnyt toistepäin. Tehän tämä pari settiä siihen loppuun, naama toistepäin, se on aika paljon hevimpi. No voin kuvitella. Tehdään vaan. Vedetään tässä vähän lyhkäisempi, ytimekkäämpi, katsotaan mitä se tulee. Näyttää ensin siltä, että sä oot tekemässä vinopenkkiä, mutta sitten nämä kahvat lähteekin ihan eri suuntaan. Okei. Introduction. No niin. Lämpösarjaa. Joo. Niin kuin huomaatte, liikerata on vajaa. Niin kuin äijäkin. Eli ylös asti jos veisi, niin siihen ojentaja vissiin osallistuu. Joo. Vähän turhankin paljon. Että... Yes. Mutta välillä mä itse teen silleen, että jos mä otan pientä niin kuin happea, niin mä vien ne tonne ihan ylös. Ja... Siinä on varmaan semmoista kahta kuppikuntaa, toista tykkää viedä sen ihan ylös ja samalla hakee semmoista järkyttävää supistusta sinne sen ylhään, mutta sitten taas... Mutta siinä pystyy tosi isompia painoja tietysti käyttää, kun sä tökkäät sinne ylös. Niin, aivan, joo. Se on ihan totta. Tässä on aika paljon latoa painoa. Joo. Oh yeah. Lämpö. Yeah. Bodybuilding. Kyllä sitä lihasten leikkiä. Yes. Yes. Kaksi, kolme, neljä, viisi, kuusi, seitsemän, kahdeksan, yhdeksän, kymmenen, hyvä, 1, 2, 3, hyvä, 4, hyvä, paino, hyvä, hyvä. Up, yes. No niin, sit mennään. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
4, 5. Meillä tuohon noin. Joo. Vittu, kun helppo vahva. No. Oh you. Pudotellaan. Ensin mitä tulee ja sit 20 Pekka ja yes. Sit mitä tulee kympit pois ja mennään sillä tavalla. Et niin, me tehdään 2 pudotusta. Vai 3? Koko pakka. Oh shit. Pahat tuntuu tänne voimailu. Mitä? Pahat tuntuu tää voimailu. Tää joo, ei se näin saisi mennä. Mut onneksi lavalla ei kysytä paljon penkki. Viime jaksossa mä nostin 106 kiloa. Niinkö? No, et sä nähnyt sitä. Mikä? Nostit? 106 kiloa, et sä nähnyt. Missä sä nostit 106? Siinä aluskaan mä nostin penkit tänne 106. Jaa, juu näin, totta, juu, se oli totta. Ihan se raakaa sopia. Ihan raakana nostit. Okei, anna mennä vaan. Sieltä. 1. Just noin. 2. Anna mennä vaan. 3. Noniin. Jes. Ja, nätti vaan. 1. 2. 3. Mene vaan. 4. Noni. Mene vaan. Just noin. Hyvä. Ja otta. Ja. Ei. 2. Anna vaan. 3. Anna mennä nyt. Jep. Paina. Hyvä. Ja. Ai, pumppa. Just noin. Pumppa vaan. Noin. Ai, älä mene vaan. Älä mene vaan. Hyvä. Hyvä. Vittu. That's how we do it. Alussa on sanottu, että jos tulee peppukipöyttä, niin... Niin. Rasvat lähtee sitten oikeaan osoitteeseen. Tosi pitää oikein nimi laittaa jo. Nimellä. Joo. AC3. Ai, kuva olis kiva myös. Kuva olis kiva. Okei. Okay. Ja sitten mennään. Sitten lähtee. Uish. Väsyttyy siihen. Hup. Jatkuvaa. Teekö jatkuvaa? 9. Jatkuvaa. Jatkuvaa. Kaksi vielä. Jaa! Kevenee koko ajan. 1. 2. 3. 3 vielä. 1 vielä. Fuck! Pumpat. 1. 4. 5. 7. Nyt on vielä. 4. 3. 2 vielä. Hyvä. Hyvä. Hyvä setti. Oli helvetin kevyttä se alku. Joo. Failure. Oh my god. Podaus on hauska harrastus ja kotiaset on kunnossa. Tämä on ihan totta. Ei mikään vitsi. Mä näen tähtiä. Tai siis vaan yhden tähden. Rehellinen Tomi. Nousimme, että sitä penkit on vähän hevimpiä pelästi ja sitä on vähän nättejä tässä. Okei. Noniin. 1. 2. 3. 4. Paina. Painaa. Hyvä. Noin. Noin. Vaivaa. Puolet läpi. Okei. Thank God. Mä en laskenut, mut siellä varmaan... Mä tein, että mä tein sen kutosen ja... Sit sä puotat mulle ja mä painan menestymään. Mä olisin sarjaa lopettanut sillä... Pyyhkinyt tällä...
Hötsii! Ei, kyllä toi tietää miten rääkätään. Jesus. Voi Jeesuksen nime. Se on mun vuoro. Mika liha tykkäyksestä vähän piiskaa. Mitä? Sanoit Mika liha tykkäyksestä vähän piiskaa. Liha tykkää, mutta mieli ei. Ei, kyllä se mielikin on hyvä. Joo, ja sääli on sairautta. Sääli on sairautta. Oh, niin. Pense pitkälle tänne. Joo, sinne nojaat vaan eteenpäin. Sit semmos nättiä. Se, nyt tykkää sit jatkuvaa. Kutonen vielä. Nelonen vielä. Kolmonen vielä. Kakkonen vielä. Neljä vielä. Jatkuvaa. Oh Jesus. Oh. Joo, se on muuten jännä toi noin päin, niin se jotenkin tuntuu, että se toi keskilohko, sivulohko ottaa niinku. Nyt mennään heidät vielä sormen samalle puolelle, että käy vielä enemmän. Joo, mulla oli just silleen. No. Mieletön ero. On. Mut siis se jotenkin molemmat niinku toimii hyvin. Mä siis vielä. 1, 2, 3, 4. Yksi vielä. Jesus. Hyvä. Vielä. Pari vielä! Yksi vielä! Työnnä! Isoit vai ei? Tässä ei nimenomaan olla rikkomassa paikkoa, vaan nimenomaan ihan solua rikkomassa. Kaikki jänteet ja nivelet ja muut kestää tällaisen. Kyllä, joo. Tässä loukkaantumisriski on mahdollisimman pieni, mikä on tietysti aina positiivista tässä bodauksessa. Viikon paskana on 4 viikon podit on mennyt hukkaan. Ai joo. Hajotaan tässä kunnolla. Joo, no vähintään sen. Niin. Se on tullut käyttöön. Ai joo. Joo, mä pärin. Just niin. Pääsit kunnolla. Oi! Se 50 päivää näin. 50 näin. 3, 4, 5, 7, 8. Vielä. Joo. Palataan 10, 18, 10. Mennään 10 alaspäin suoraan yhtä soittoon. Aloitetaan 80, 10, 18, 10, 16, 10, 14, 10, 12, 10. Siinä ei kyllä niin monta tollas settiä pysty. Yksi tommonen kunnossa, okay, sitten mennään tonne olkapäin koneeseen. No joo. Hiero, vedetään yksi tommonen vähän. Saa vähän heilua ja huojua, mutta joo. Varmaan menee sinne minne pitääkin, kun siellä on verta jo valmiiksi. On se siis siinä vaiheessa. Oh. Tässä on niin välissä. Kautta yksi sellainen sisään ajo, jolla ihan pikkuhanttelilla, niin joo. Ei tuota, että ihan raakana roiskassa. Kuivana sisään, niin kuin yhdessä. Mika ei oikeesti ole hionnut noin paljon, mä lähetetään vettä siihen vähän. Joo, suihkutetaan vettä. Kiiltää, kato. Se on se klassinen kuvaustekninen juttu, että ensin öljyt pintaan ja sitten tota... Kyllä se sieltä lähtee. Kyllä lähtee. Kyllä lähtee. Katsotaan mitä tulee. Yes. Joo, ei tarvitse montaa, sen kun vaan vähän aktivoi sieltä. Just noin. 3, 4. Puristaa. 6, 7. Tässä. 5. No niin, hyvä. 1. Ja nosta sitä. Yes. Ja seuraava. Anna mennä vaan. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 siinä. Hyvä. Anna mennä vaan. Kuvaa vaan. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Pressi. 9. Hyvä. Anna mennä vaan.
Hienoa. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Hullua! 10, älä mennä nyt! No niin! Työstä nyt 2, 3, 4, 5, 6. Kroppa mukaan! 8, 9. Siinä! Ai, happe. No niin. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Anna 7, 8, 9. Hyvä. Yes. Ali. Syty. Ali. Oi. Jumppa. Ko. Ne. Ei. Seitsemän, paina! Käsi! Viisi! Yes! Hyvä! Noni! Kasi! Paljon! Viisi! Hyvä! Kädet ihan matkulia, vielä tekee! Syty! Kaksi, helppo, no niin, viikot. Motherfucker. No niin, painaa. Noin. Sinne vaan. No niin. Yksi vielä. Hyvä. Boom. Tommi Heinonen, boom. Ja mähän tein jo, et me ei vaan kuvattu sitä. Sata toistoa. Mä oon nyt jo niin tulessa näet. I'm not gonna make it. Mä meinaan esittää tähän helppoa. Tää nyt on show meininkin setti. Niin just silleen. Mulle vaihdettu ne painot. Se ei oikeesti paina mitään noin. Täällä on sellaset show-painot ja nää niinku elokuvasettipainot ja joo. Tommi veti sen oikealla painolla. Ei mitään, lähdetään vetää. Mistä syttyy siihen hommaan? No niin. No hyvä sähkö. Sitten mennään. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Sä teit 11.1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 61, 62, 63, 64, 65, 66, 67, 68, 69, 70, 71, 72, 73, 74, 75, 76, 77, 78, 79, 80, 81, 82, 83, 84, 85, 86, 87, 88, 89, 90, 91, 92, 93, 94, 95, 96, 97, 98, 99, 100, 101, 102, 103, 104, 105, 106, 107, 108, 109, 110, 111, 112, 113, 114, 115, 116, 117, 118, 119, 120, 121, 122, 123, 124, 125, 126, 127
Kevyt. Yksi. No. Kato mikä se on meni. Joo. Ei. Ei. Montako se? Laskit ihan pieleen. Mutta ei olikin 15. No ainakin. Nyt voi tehdä 20. Yksi. Kaksi. Kolme. Neljä. Viisi. Kuusi. Seitsemän. Kahdeksan. Yhdeksän. Kymmenen. Yksi. Kaksi. Tuo se vahva. Kolme. Neljä. Viisi. Hienosti. Kyllä. Ole vaan, ole vaan. Sä voit välillä ottaa hauiskään. Kyllä. Ei oo niitä ikään niin totistu tää puna. Laskiks sä? En mä vielä. Voi vittu! Onneks sun astmapiipu laukussa? Mä nyt kaivaa, pitäks tehdään tossa olkapää koneistolla yks käsi kerrallaan vitonen toisella kädessä, toisella kädessä vitonen, taas vitonen ja vitonen ja vitonen ja vitonen ja vitonen ja vitonen ja vitonen. Silleen. Sitä olkapää kipu painee. Hiuksia tuolla suihkussa. Joo. Mika pesee mun hiukset. Sä oot ihan hullu, kun sä kaksi kertaa päivässä käy. Kahden tonnin yöllä. Niin... Laiskan on pakko. Ja viisi. Hyvin ottaa takalohkoa. Yksi, anna mennä vaan. Kaksi, kolme, neljä, viisi. Just tänne näin. Ja sama. Yksi, kaksi, kolme, neljä, viisi. No niin, vielä viimeiset. Yksi, kaksi, kolme, tänne näin, neljä, tänne näin, viisi. Hyvä. Ja tänne vaan. Yksi, kaksi, kolme, neljä, viisi. Hyvä. Boom, boom. Se on ilkeä. Oh. Itse se polttaa. Toisin käy oikein asia. Pidit sä tästä niinku ihan kevyesti? Ei, kun mä heitän sen käden tänne sivulle. Sivulle painan sen sivu. Kun sä menet istuun, niin heitän sen käden niinku vaan tuonne. Suoraksi vasta. Okei, okay, joo. Se on melkein sulle jossain tossa se. Just, just. Pehmi. Ja se on niinku se enemmän tosiaan sen takalohkoa. Tää taakse sivulle. Tää taakse sivulle, joo. Tää on tämmönen mentaalinen juttu nää ranne. Jengi aina hermostuu, et vittu lopeta jo niitä rullaaminen. Meni monta minuuttia. Musta pitää katsotaan itse laittaa kans otsanauhaa polvilleen päin. Ja vyölaukku. Vyölaukku. Laitahousit. No V-verkkarit. Sulla oli sellaista. Mulla on vieläkin. Mä ajattelin, että olisi tehty kisaverkkarit niistä. Niitä on vielä olemassa ihan elmukelmuissa. Saati, onko? On, on. Herra Jumala. Näin on vähän niinku Hyvinkäällä kansallista. Se voisit yrittää myydä. Myydä, se on aika hyvä hintaa se. Joo. Okei. Yksi, kaksi, kolme, neljä, viisi. Aika metka. Huomaa sitten niinku paukut loppuu. Kyllä tää on nopeesti. Sitten mulla vähän painaa, mulla on toi vasen käsi aikanaan murtunut. Niin se painaa tuohon vanhaan vammaan. Silleen hassusti. Siihen luu. Et se on tota... Tarkoitus ottaa lihasta siihen luun no, päälle. Niin, se lääkäri sanoi, että... Niin, toki ottaa sen ojentaa, mitä alkaa tulla. Niin kuin Rölli Winklarilla. Niin, niin. Vai hemmetti. Niin. Sitä odotellessa. Sitä päivää. Niin. Ei taida nää ojentaa sellaista massaa saada. Mä olisin joku tämmösen kirurgisia toimenpiteitä. Niin. Niin. Otetaan sulta pois ojentaja ja laitetaan se mulle. Ei, mulla on ojentaja. Ja sit vaan hirveesti kaikkia hylkimislääkkeitä päälle. No. ei lähde irti se ojentaja. Jaha. Ja sit lähtee. Hyvä. Hyvä. Ja siitä lähtee. Täältä noin. Hirveä pullotus. No niin. Anna mennä. Kolme. Neljä. Viis. Ja tänne. Kaksi. Kolme. Neljä. Poltta. Noin. Puum. Kaksi. Anna mennä näin tänne näin. Yksi vielä. Yes. Boom. Kaksi. Kolme. Neljä. Viis. Noni, ja sieltä vaan. Nopeita vaan. Yksi toi. Pumpaa. Kaksi. Pumpaa. Neljä. Ja hyvä. No pahvus on lightweight baby. Ei nothing but the peanut. Mm.
tieto. Hyvin supistuva. No. Niin, se on laittu. Yksi. Jatku vaan. Kolme. Neljä. Viisi. Jatku vaan. Viisi. Sitten on viimeiset viisi. Kaksi. Kolme. Neljä. Yksi. Kaksi. Kolme. Neljä. Oh my god. Nyt käsipaino on vähän vipua. Alright. Teekö sä muuten epäkkäitä ollenkaan? Ei. Okei. Okay. Okay. Joo. Joo. Miten kysyikin, että sä olin selän kanssa valko? No, mä tiedän vähän silloin täällä. Niin, sekä että joo. Välillä mä jätän kuukausiksi joo, pois. Joo. Välillä mä saatan innostua tekemään joka kolmas päivä. Ei sulla varmaan kauhean puute, jos ei, ei. Mut toisaalta niin se on kyllä semmoinen hassu esteettinen. Se on kyllä tuplat takakin, niin se on, vittu jos se puuttuu, niin se on kamalan näköinen. No niin, se on leveä sekä takaa tuolla, sanoisin, että kai greenillä, niin joo. Se on vähän joo. Hassun mallinen. No. Tosi se voi olla joku poseeraustekninen juttu. Voi olla kyllä, joo. Et se vetää se vähän niinku... Toiset kaivaa ne detailsit esiin ja toiset vaan levittää kilpikonnaksi. Mut kyllä se vaan kummasti tuo semmoista. Se on kuitenkin puoleen selkään asti sieltä niskasta, se on niin vitu iso. On iso lihas, yksi isoimmista, joo. Mitä löytyy ihmiskehossa. Perseen lisäksi. Mieti sitä. Perseeli. Oi vittu. Siellä on joskus aikanaan, jos olet nähnyt niitä kuvia, Art Sellerin kuvia Schwarzeneggerista ja kumppaneista, niin se kuva, missä niinku, semmoinen juomakaukalo ja Tommi tuolla. Siinä oli hirveä jono. Pojat kaikki jonotti tota, juomahetkiä siinä. Tosi se oli vissiin kai lavastettu se tilanne. Mikä? Ja se ikivanha Art Sellerin kuva, missä Arska ja kumppani kaikki jonossa venää, kun yksi juo ja kaikki tulee seuraavaksi juomapaikalle. Siihen aikaan ne jätkät sinne Reinassa aina kimpassa. Ja totta. Jos katsot, silloin tulee... pahimmat kilpa... Joo, ja kun Leino Jarikin vielä kisaa sinne Reinassa kaikki, niin Turussa nehän kaikki Reinassa kimpassa. Kyllä, silloin. Kyllä, vaikka sitä... kilpailtiin joo, niin keskenään. Mutta nykyään se on semmoista satanan kyräilyä tuolla tuolla jossain. Saatetaan netissä julistaa joku jo voittajaksi, sitten jotkut loukkaantuu ja... Joo. Silloin voidaan tehdä me kimpas, tehtiin asiat kimpas, kaikki menee eteenpäin. Kyllä. Nypyä kyräillään yksin jossain vittu. Niinpä. Sen takia mekin nyt kimpas treenataan. Joo, joo, se on just se. Koska me ollaan sellaisia vanhoja tsemppimiehiä. Tsemppimiehiä. Näin. Juh. Sitten mä menen tähän jalkojen päälle makaamaan, ja sä painat selästä ja sitten vedetään 15. Joo. Mä lätkytetään tolla vielä tuota. Boom, okei, okay. Etuolkapäät vikaks. Joo, vedetään se vikaks. Miten jos se on ekaksi? Eikö otetaan se vikaksi? Se on kaikista vittumaista. Niin on. Niin se just sen takia pitää tehdä vai? Joo. Mä en ymmärrä tätä mentaliteettia. Tää kaikki tehdään vaikeimman kautta. Joo, kyllä. Eikö se on just se bodarimeininki? Bodarimeininki. Bodari. Okay. Paljon siinä painoa on? 12. 20? 12. Kun etkä... 22. 22. Joo. Noni. Yksi. Kaksi. Hold. Neljä. Viisi. Kuusi. 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, no niin, 16. Montaks teet? Vähintä. En. 20. Ei tää oo mikään skaba. No niin, 2, 3, 4, takaolkapäillä, 5, pikkurillillä, 7, no niin. 8, 9, 1 ainakin. Hyvä. Painaa. Noin, hyvä. Ei voi sanoa, että oli kevyttä. No ei. Mä sit ihan seisauteta. Okei, sä viet tolle. Kaksi vielä. Yksi vielä. Hyvä. Jes. Se oli fine. Se pitää treeta niin, että älyveks. Viisi. Kuusi. Seitsemän. Kahdeksan. Syttyy vähän sinneksi. Nyt on puoliväli sitten. Yksi. Kaksi. Kolme. Neljä. Viisi. Neljä vielä. Kolme vielä. Kaksi vielä. Kuusi. Jatku vaan. Seitsemän. Jatku vaan. Kahdeksan. Jatku vaan. Yhdeksän. Vitonen. Nelonen. Kolmonen. Kakkonen. Neljä.
Sitten vedetään vaan niinku autoradista kiinni. Ajetaan varovasti, ettei tulisi vaan uusi laske. No niin, panoa. Antaa meidän vastaavasti taas vielä. Jatkuvaa. Sitten vauhdita tähän pienet pompulla vedät sen. Vitonen. Nelonen. Kolmonen. Kaksi siellä. Toi tappaa. Vittu. Astmaatikko saa hengen ahdistuksia ja kuolee pois. Kyllä se tolleen saadaan, kato, kilpakaveri pois kuvioista. Telottaa se kovalla treenillä. Ja tämä oli sitten tässä. Kiitos seuraavalla kertaa. Sit on lämmöt otettu näitä podaa. Ja sit tää oli eka kierros. Tää koko. Näitä viisi. Vedetäänkö toinen vielä vai vedetäänkö kohautuksia? Tää kohautuksia. No. Alkaa olla jo niin. Joo, ei mitään. Ei käy ihan hyvin. Paitsi että kyllä sä voit tehdä, jos tuntuu, että... Ei, mulle tää on ihan paistettu. Mulla on ihan paistettu. Tää on ihan hauska, kun saa tämmösen reinipaitterin. Okei, mitä me tehdään nyt? Kohautellaan vähän olkia. Ylkiä. Rapseja. Rapetsius lihas. Joo. Joka on hyvä lihas. Joo. Kuten juuri totesin. Koitetaan ensin tämmöstä Mikan inhokkiliikettä. Katsotaan saa. Joo, mä en pidä tästä. Joo. Tää menee mulla aina... Vituiksi. Väärin. Vitu. Menee ihan niinku reisille tää liike. Me otetaan, että jos vapautuu vierestä yksi laite, niin me vähän nitkytellään tässä. Näytäis vähän mulle sitä, kun tää on tähän semmonen erikoinen. Tää nimenomaan pitäis ottaa niinku tonne... Tää niinku ottaa noita rapsia niinku keskiosa, eli periaatteessa niinku tälle alueelle enempikin. Kyllä se tietysti tonne menee. Otais vähän sitä... Elmukielmoa. Tää oli liian Dorian Yates-mäinen, että ollaan kisapaikalle asti hupparissa, kunnes näytetään ne lihakset. Joo, sit kun on sitten mulla lihakset. No onhan tässä. Eli niin kuin huomaatte, niin tässä niin kuin on älytön aktivaatio. Onhan sitä täälläkin, mutta että yllättävän paljon tää alue aktivoituu. Kun normaali kohautuksessa menee suoranaisesti pelkästään tänne näin. Tuossa on noin kipeät rapsit. Just noin. Ja tässä on hankala just se, että kun tässä tahtoo kädet koukistuu helposti niin kuin mulla. Ja Tommi pystyy pitämään hyvin suorana noin kädet. Kiinnittäkää huomiota muuten näihin forkkuihin. 44 senttiä paksu torkut. Ne on. Ja pysyy. Sitten kun on tämmöset linnun ranteet, niin siinä on hyvä kontrasti. Linnun luut ja laulajan lihakset. Tämä on jännä, kun tätä viikettä yhtään tehdään. Kokeilet vaan, nostat täältä. Nostat täältä vaan. Nojat sen tarpeeksi eteen, vaan nostat täältä. Sieltä. Nyt se nousee hyvin. Nyt on se hyvissä. Sieltä. Nosta täältä vai anna käsien olla. Sieltä supista. Samanlaista vaan. Korviin vaan. Sinne. Nyt on se hyvin. Samanlaista vaan. Sinne vaan. Korviin vaan. Nojat sinne eteen. Samanlaista vaan. Sinne. Jatkuvaa. Vitonen, nelonen, kolmonen, kakkonen, neljä. Käviks sinne? No joo. Mitä se palasi ihan hyvin sen? No joo, nyt kun se niinku periaatteessa tajus, että kun sä ajat eteenpäin, niin se kuvittelet vaan, että seisot suorana ja vedät niinku ylöspäin. Joo, mut sä ootkin näin. Joo. Ja sit sä vaan vedät niinku... Joo. Mitä se palasi ihan hyvin? Joo. Kyllä siis ihan... älyttömästi ottaa tuonne keskiosaan. Kyllä. Eli ei ota tuohon tähän päälle, mikä niinku kaikista helpoiten aktivoituu. Ja sillä saadaan nimenomaan sitä selkää niitä detaljia mukaan. Kyllä. Kun tehdään tuplot takaa tai leveselkä takaa, niin Se on kova. Kansi tehdä. Testata. No, hyvä liike. Nyt on vapaa. Just näin. Hyvä. Mennä vaan. Sinä vaan. Just tonne. Uuu.
hyvin aktivoituu, niin kuin näkyy, nousee korviin asti noin trapsit. No mennä vaan. Hyvä. Yes. Vielä vaan, vielä vaan. Vielä vaan. Pumppaa, pumppaa. Yes, hyvä. No niin, ja sit vaan etunoja. No just, katsokaa miten ne ihan eri tavalla menee nyt. Nousee täältä keskeltä ylöspäin. Ihan hullu. 3, 4, 5, 6, 7, 8, no mene vaan, 9 ja 10. Yes. Laskiko sä monta teet tossa? En mä monta. Varmaan 15. Se on aika on hyvin staatti siis. Tykkääksä pitää sen niinku... No kyllä mä alakohatuksen okay, tekee okay. Mä teen, mä tälin teen silleen, että käsipainolla tehen se 20 pysäytystä ja sit joo, vielä loppu 10 nypytystä. Joo. Ouch. Tulee kiva happo. Hyvin shit. Happo hyökkäys epäkkäin. Seis on vähän taipaneessa. Joo, mä huomasin. Tavallaan lähtisit reisien edestä. Joo. Nyt vaan se korsi. Kunnon supistus vaan. Samanlaista. Nauttii joka toistusta. Samanlaista vaan. Jatku vaan. Jatku vaan. Sipä vauhdit vauhtiin mukaan sieltä nyt. Yks. Kol. Ei. Ai vittu. Tää on helppo, kun sulla huilaa, kun roikkuu tossa tangossa. Mm. Sulla on mielenkiintoinen tapa huilia. Mä nostan tän ja käännän sen nipenä kiinni. Ja sit nojat kunnolle teidän sit vaan sinne korviin nostaisi. Liikettä vaan. Liikettä vaan siis. Sinne ylös vaan. Ylös vaan. Ylös vaan. Ylös vaan. Vitonen, kolmonen, kakkonen. Mä ajattelin, että se on kuin akuankka saatana. Joo. Tulee ihmeellisiä ääniä tässä Tommin käsittelyssä. Jumalauta. Mä otan heliumia imasun. Ne kuristi niin pahasti nuo rintalihakset tässä kasaan. Massive chest. Oh, massive chest. Oh. Muuten iskee niskankin niin jumiin, että saattaa joku päänsärky iskeä tässä kesken kaiken. Onko joskus tullut? On välillä vähän sellainen, että hyki vähän niin jäykkä niska ja notkee ulli. Vai mitä se meni? En mä tiedä. Kummit. Oliko se? Ja sit sun lapset kattoo tätä vielä. Ei katso. Ja mä oon 2 vuotta sua nuorempi. Niin. Ihan turha sanoa ittees vanhaksi. Tai mua vanhaksi. Niin. Voit ittees kutsua millään. En mä ajatellutkaan, että sä oot vaan. Eikö niin. Sä pakiksen luet, että sä oot 27 vai? 28. 28, joo. No niin. Hyvä. Noin. Just tää. 4, 5. Nyt on hyvä, kun vahtaa 6. Vähän nopeampi, just toi 7. Nyt pumpataan sinne vertaan. 8, 9, 10, 1, 2, 3, 4, 5. 6, 4 vielä. Pumpa. No niin, 3 vielä. 2 vielä. Ja viimeinen. Hyvä. 3, 4. Just toi. 5, 6, 7. Anna mennä vaan. 8, 9, 10, 1, 2, 3 vielä. 2 vielä. 1 vielä. Yes. Booyah. Booyah. Ei se ymmärrä näitä sanoja. Englanninkielisiä. Ihan niitä englanninkielisiä sanoja. Vaikka ulkomailla podaisi. Niin no, kun Mikan kanssa. Joo. Tää on Giant ja tää on Giant Killer. Näin on, näin on. Vai miten?
Bowsing battle sitten tämän jälkeen. Ilman muuta ja muut ilman mitä. No niin, ja sitten 15. No. 4. 5. 6. 7. Jatkuvaa. 8. Jatkuvaa. 9. Jatkuvaa. 10. Jatkuvaa. 4 vielä. 4 nättiä vielä. 3 nättiä vielä. Pari vielä nättiä vielä. Up. Up. Hyvä. 3 vielä. 3 vielä. Kaksi vielä. Vielä. Hyvä. Ja sitten 15 ainakin nyky nyky nyky. Tähän ei saa aukko mulle toi. Joo. Noin. Ja sit voi olla kunnolla eteestä. Sit vaan hartioista ylös vaan. Sieltä ylös. Ylös vaan. 4. 5. 6. 7. 8. 6 vielä. 5 vielä. 4 vielä. 3 vielä. 2 vielä. 4 vielä. Joo. Jatka vaan. 5 vielä. 4 vielä. 3 vielä. 2 vielä. Hop. Oi saa. I see stars. One. Overall champion, Nordic champion. Double gold medalist. Veteran. Veteran and Olisiko se siinä? Olisiko se siinä? Joo, hyvä humppa, tämmönen hikijumppa. Se oli hikijumppa, sit Tommi, paita pois. Paita pois. Closing battle. Hei, 15 viikkoa jäljellä. Niin olisi hyvä nähdä vähän. No niin, missä mennään. Kuka haluaa nähdä valkoista valasta tässä kohtaa vielä. Niin, mutta voisit vähän näyttää. Ei, ei pysty. Pukuhuoneessa. Forkkua. Joo. Se, no, se nähtiin jo. Tuonella on joutsi. Jees, hyvä jumppa oli. Vedetään kohta pulautusjuomat nassuun tästä ja lähdetään meille vetää vähän sisävilettä ja perunaa. Niin Pohditaanko siinä samaa vielä? Pohditaan vähän, pekuloidaan kautta ja jauhitaan saipaa ja hyvä. Semmoista. Siistii. Nähdään kohta. Yes. Yes. Mahtavaa. Sanotaanko nyt 2015 voittaja? Nyt kun on offi kunto, niin... Se on ihan siisti kunto kuitenkin. Jos sä vertaat edelliseen vuoteen. Niin, mä otas 10 kiloa niin, enempi niin, painoa. Niin. Selkä. Sitten se lights out selkä. Niin. Näin on. Tossa näkyy se paksuus tässä. Siin se. Suht siisti. On. Sitten kun kamera pääsi, mä voin niitä jalkoja näyttää. Mä viittin kameraa näitä, ei. Otetaan vähän läskiä ja perunaa tähän podin päälle tuossa. Mikon pitää ensin katkaista tää katapolia, pitää saada anapolia tilalle. Kyllä, kyllä. Ottuu naama. No niin. Vilettä. Oi. Sisävilettä. Otetaan näin alkuun kaksi. Ota. Molemmilla rintalihaksilla. Joo. Molemmin olkapäällä. Easy. Bellissimo. Katsotaan, että on meidän sitten perheen viiden mestari. Onko? Tulee sellainen humoristi. Onko tullut isä toinen vai äiti isä? Minkäs toinen oli pelaamaan? Annoin luvan mennä. Sanoit, kun toi on pelivuorot siinä sille iässä, että rupeaa naisia vokottelemaan, niin nyt voi sanoa, että alta pois. Anna Tommi tuolin sieltä. Joo. Isäntä rupesi syömään. Parempiin suihin. Jaha, se on kuule isin paikka se. Onko Lennillä nälkä vielä? On. Se on ihan hyvä. Bodarin alku, kato. Joo. Niin ollaan ihan hiljaa vain. Niin ollaan hiljaa ja syyllä. Mm. Joo. Ihan ennen vanhaa kunnioitettiin ruokaa. Oltiin hiljaisuutta. Niin. Eikä saa puhua. Ei saanut ruokapöydässä puhua. Niin. Vaan meillä oli kyllä vähän eri meininki meidän perässä. Meidän ruokapöydässä huudettiin. Missäs menee kalorit tällä hetkellä? Ei nyt laskettu. Et ole laskenut vielä? Ei, kun ei nyt kukaan muukaan laskenut, niin mäkään laskenut. No niin, eihän se pitää. Mulla on vaan lappu, mitä mun pitää syödä. Niin. Ei, ei mitään muuta. Mutta arvio on jossain 6-7. No, onko pudonnut nyt jo vähän alemmas? On vissiin. On ne pudonnut, mutta tää on siitä syömistä kuitenkin. No on, jos se puhtaasta ruoasta lähtee. Niin. Se on kuitenkin 2 kiloa lihaa päivässä. Ja,
shit. Siinä on 0,5 kiloa kananmunan valkuaisia ja sit siinä on sulle menee 0,5 kiloa vitarkoa päivässä ja sit aminohapot ja... No, siitä voi laskea joku... Riisiä menee, perunaa menee. Riisinkin meni aika monta 100 grammaa. Menee nyt 400 grammaa. Ei me nyt enää mennä niin paljon, mutta kuitenkin, että on sitä kuitenkin ihan reilusti. No joo, joo. No, syö nyt kun saa. Niin syö nyt kun saa. Nälkä näilläkin eväällä. Niin. Niin. Se on kumma, kun offilla aina valitetaan, että niin pitää, on niin älytön määrä ruokaa, mutta se dietillä valitetaan, että vitsi kun on niin kauhean härä. Niin, näin on. Koskaan ei ole hyvä asia. Ei jo. Ei. Ihminen. Ihminen on sellainen eläin, ettei se mikään, koskaan ei ole mikään hyvä. Ei koskaan nyt ole tyytyväinen. Koska tyytyväisyys tappaa kehityksen. Kyllä. En mä ole koskaan tyytyväinen. Kehitys loppuu tyytyväisyys. Mm. Mutta hyvää sisäfilettä on. Näillä kasvaa muskelia. Niin, tota. Nyt me ollaan tää sun pelihuoneessa. Joo, pelihuoneessa johdetaan saipaa tästä. Täällä oli, se teidän yksi jaksokin oli se. Joo, me vähän pelattiin tästä noita, pelaa joka päivä lähinnä tässä kyllä. Niin, kyllä se on kummasti aikaa löytyy. On, siellä löytyy vaikka käy podaamassakin niin aikaa. Niin. Tässä itsellä oma pääkoppaani relaa ihan kivasti, kun tuota pittiavaruudessa hakataan pittimosiin. No, mutta se on semmoinen rentoutumiskin. Oh, no ja sitten kun meilläkin on semmoinen peliporukka, siinä on yli 10 vuotta samat jannot pelata. Niin se on, joo. Siellä on jostain Etelä-Afrikasta ja Englannista ja ympäri. Okay. Ja sitten johdetaan paskaa ja pelataan siinä, niin se on semmoista ihan hauskaa. Siistii. Hauskaa hommaa. Niin. Tuli tuossa, kun oltiin syömässä sisäfileettä ja herkkua, niin ruvettiin juttelemaan noista vanhoista kisoista. Joo. Niin tämmönen hauska juttu, kun itse oli 2003, me oltiin samassa kisoissa, joo, tietysti eri painoluokassa, mutta samassa kisoissa ja backerilla oltiin. Ja muistan elävästi tämmöisen tilanteen, että alkukarsinnat oltiin käyty läpi, joo, tai ne alkukisat, ja sitten mentiin sen takahuoneeseen, siinä oli semmoinen parin tunnin gäppi sitten. Joo. Niin ensimmäisenä tuli silleen, että koppaa mulle sinne, että hei, että Mika, nyt meillä on aikaa mennä syömään äkkiä tonne. No. Sitten mä olin silleen, miten niin syömään, että niin kuin, mulle oli vaikea, kun ei vielä tiennyt tästä koko hommasta niin paljon, niin se syöminen oli vähän semmoinen niin kuin kyseenalainen juttu, että voiko tässä nyt oikeasti käydä syömässä, mitä mulle tapahtuu, munhan niin kuin saattaa nestettä tulla kehoon. Mutta sitten taas ihan kisojen myötä, kun tuli näitä kisoja sitten myöhemmin lisää, niin itse teki ihan samaa, että alkukarsintojen jälkeen niin saman tien paineli jonnekin ravintolaan, veteli siellä vastaa naamaa ja sitten hotellille lepäilee ja sitten iltakisaa uudestaan. Et toi on tietysti se, että se, mitä enempi kisoja on, kyllä, niin tuommoinen kehon tuntemus on, oppiminen on sullakin varmaan. Joo, ja itsellä oli ihan samassa kuin junnukisossa oli aika kerran, niin Heikkisen pappa änkisin kääretoittu naamaa ja täytekin. Tarjo oli sullekin vielä. Joo, mä olin vaan, että ei pysty millään. Niin, että miten sä voit syödä? Niin, että itse piti olla kuulemma syömättä se kisapäivä. Niin, mulla oli kans silleen, että suurin piirtein semmoista ohjeet, että oli hyvin tarkkoja ruoka-aineita, että jotain banaania, missä on vähän kaliumia ja riisikakkuu ja... Joo. Pilttiä ja... Onhan se toki sillä tavalla, että jos olet hyvin tankannut, niin ei sun tarvitse välttämättä syödä siellä. Jos toisaalta, jos niinku tavallaan kisa venyy, niin kuin keväälläkin oli, itsellä oli aamulla 10 kisa, ja mä tiedän, olisiko se ollut 4-5 aikaa illalla, jos se siinä väliin mitään syö, niin kyllähän siinä on aika takki aika tyhjä, ettei sen pakkohan siinä syödä. Joo, ja se voi olla, että se kunto jopa... Paranee yleensä vähän. Tosi sulla on joskus ollut jalat oli aamukisassa paremmat ja iltaa kohden vähän niin kuin lähti pikkasen pehmenee. Että onko se, että kun seistää, niin mulla itse asiassa jalasta toinen laskimo ei pelaa sillä tavalla. Se ei tavallaan sen nestekierto ei pelaa sieltä ylöspäin, se on tavallaan operoitukin toista jalasta laskimoa, koska se on ihan semmoinen tavallaan. Aivan, joo, mä muistan. Kun mä oon pitkään jalolla, niin se on kaikki nesteet on tuolla alhaalla, niin ei vaan. Et sulla niinku semmoset aamukisat on semmoinen niinku perfect. Joo, kyllä. Niinku sängystä suoraan laulaa. Niin, joo. Ykös juttu, että tai sit pitää maata vaan tennari kohti taivasta. Aivan. Joo, se on kyllä hauska näky siellä backstageilla, mihin niinku välttämättä ei ihmiset kaikki pääse. Eikä tiedä, mitä siellä tapahtuu, mutta se on todellakin, että kaikki kehorakenteet, kaikki rivissä makaa siellä lattialla ja jalat on seinää vasten ylöspäin. Joo, ja villasukat todennäköisesti jalassa, kun paleltaa. Ja kyllä. Että se on metkan näköinen. Oh. Ja sitten se on yleensä niin kauhean pimeä, että hyvä kun näkee laittaa mitään poseilyä. Kulttuuritalolla on tietysti, siellä on kyllä se ihan kunnolla. Siellä on hyvät tilat. Hyvät tilat ja hyvät valot, ja se on legendaarinen mesta muutenkin. On, mä oon kisannut siellä usein. Joo, siellä on ihan hauska kisata kyllä. Itse tykkään sen kisapaikkaa. Niin sä viime keväänä kisasit Kultsalla, edellinen kisa Kultsalla oli itse asiassa 2004, eikö ollut? Joo, siinä oli. Se oli pitkä väli muuten. On. Kyllä. Mutta se on kisapaikkaan kiva. Se on oikein semmoinen legendaarinen. On. Siellä aikanaan pidettiin SM-kisat niin kuin aina Kultsalla. Joo, kyllä. 2002 oli silloin edellisestä SM. Oli. Ja 2003 siitä lähtien on ollut Lahdessa. Tai sitten nyt on
parina vuonna oli, joo, Finlandia. Joo, sitä ennen oliko Kutsalla. Kyllä. Miten sä itse tykkäät, niin onko se Lahti hyvä paikka? Niin kun... No ei siis ei se huono paikka, mutta mä tykkään enemmän vaan tosta jotenkin tosta tunnelmasta tuolla Kutsalla. Niin se on sellainen intiimimpi. Joo, se on jotenkin semmoinen, en mä tiedä mikä siinä, mutta se on jotenkin... Se on tietysti kun itse aloittanut siellä, niin se vaan tuntuu. Aivan. Sellaista. Niin onko sun ekat kisat ollut siellä? Joo, okay, joo. 95 junnissa. 95, siinä on, joo. Nyt on niin kuin periaatteessa 20. Joo, 20 vuosi. Joo. Siinä on muutama treeni tehty. Ja... Joo, muutama kisa. Niin sä sanoit, että sulla on 20... Olisiko ollut 28 vai 29 kisaa? Se on melkoisen paljon. Niin on sitten, jos vertaan tässä johonkin muuhun, siis kiivikkaan. No joo, se on puhutaan jo sadoista joo, niin kisoista. Joo, se on tietysti eri juttu, mutta tuota noin. Niin. Uuteen ihan hyvä väärä kyllä. On joo. Mutta se on hyvin muistan oman niin kuin, kehonrakennuksen niin kuin, alkutaipaleen, tai se miten niin kuin ensin kosketus oli kehonrakennukseen, kun siirryin silloiselle. Olikohan se wellness-ketjun sali oli, ennen Meijorsia. Joo, joo, kyllä. Ja sä siellä treenasit sitten niihin 2003 vuoden kisoihin jo ihan täysillä. Ja Nymanin Samin kanssa treenasit. Niin mä bongasin, tai Aki bongas mut siinä sitten. Joo. Sitten ja sanoi, että lähde ihmeessä mukaan näihin kuvioihin. Ja sitten me niitä ensimmäisiä ruokavaliojutskia laiteltiin siinä respassa, niin sieltä teikäläinen paukas siihen. Ja se oli niin, mä en ikinä unohda sitä hetkeä, kun sä olit silleen, että tervehdit ja esittelit itsesi ja Aki sanoi, että joo, että tässä on Mika, että on niin bodaukseen tulossa, niin se oli niin semmoinen, että joo, että on tervetuloa tähän hulluun maailmaan, vai jotain tällaista niin bodybuildingin maailmaa. Mä olin silleen, että hemmettiin, että täällä on hyvää sakkia, niin kuin, että tämä niin laji, vaikka nyt on tietysti näitä tämmöisiä niin. nykypäivän netin aiheuttamia tämmöisiä vääristymiä, mutta että se oikeasti se ydinporukka on hirveän hauskaa sakkia. On. Kaikki tuntee toisensa, siellä on takahuoneessa aika monesti. Niin kuin sanotaan viimeisessä, missä vaikka oli niin kuin huoltamassa Markus, niin se oli helvetin letkeä se tunne. Tosi hauska, että siellä on semmoinen kaverimeiningille, eikä olla semmoista kuin muutaman vuosi sitten vielä semmoista vitun kyräilyä. Joo. Ja sitten kisamatkat esimerkiksi, ne on aivan loistavia. Ne on tosi loistavia, että jengi on kuitenkin samassa hengessä. Muistan sen Oslon kisan, kun oli Jerry ja Hinkkasen Jarkko. Jarkko on tosi letkeä. Se on hauska tyyppi takahuoneessa, juotti mulle jotain viskiä ja sitten mulla meni mahasen siinä. Ei olisi ikinä pitänyt näin tehdä. Piereskeli siellä lavalla sitten muut kisaajat kumoon. Joo, kyllä. Että se oli kauhean kokemus. Hinkkanen itse asiassa viime keväänkin, mä istuin, sen kanssa oltiin siinä vierekkäin, syötiin vähän samoja eväitä, vähän ristiin siinä. Jarkko vittu tuli tuolla Lainen Jarille, että lähti ihan sun takia tänne kisoon. Nyt sä et saa sitä palkintoa. Hyvässä hengessä tietysti. Joo, siis Jarkolla on hersyvä huumori. On. Ja sitten on vanhojen äijien kanssa, se on ollut paljon kuin... Niin kuin ne ei ota sille, niin pingota siellä. Nimenomaan, tämä on just se. Duunit on tehty ja tuomari päättää. Nimenomaan, ja sitten se, että kun kunto on... Jos olet vähänkin tyytyväinen omaan kuntoon, ja olet tehnyt sen, mitä pystyt tehdä, niin... Mitäs siellä turhaa ressaa? No, et sä voi enää vaikuttaa. Ja kisoja on käyty niin paljon, että se on jo niin rutiiniomaista se juttu, että sä et jännitä sitä enää. Kyllä. Eikä sitä esiintymistä, se pitää olla. Jarkkohan on hyvä esiintymä, että se osaa ottaa yleisön. Ja se näkyy silloin se rentouskin siinä touhussa. Että se, ja se on, siellä on myös yleisökin tykkää katsoa sellaista rentoa menoa. Ja jos on hyvin väkinäinen se poseeraaminen ja jos se näyttää siltä, että se oikeasti kohta taju lähtee, että se puristaa liikaa. Kyllä. Niin se poseeraaminen, se voi liikaakin jännittää. Niin, että se oikein täriset ja rupeat vapissa. Ei se lihas tavallaan sitten paranee. Ei, se voi mennä itse asiassa kasaan hieman. Niin se on pahan näköistä yleisöönkin. Joo, mutta kyllä se muistaa itsekin, kun ekan kerran katsoi sieltä verhon takaa vittu sen junnun. Joo. Vittu, pitäisi näissä housuissa mennä tuonne lavalle, että se ei helvetissä, ei pysty. Se on kova paikka. Sitten olen just aina miettinyt, että onko sulla ollut koskaan se, että kun sä tykkäät treenata niin kuin huppari päällä et hirveästi niin kuin esittele niin kuin lihaksiin. Onko siinä vaikutusta sit siihen, että sä meet sinne niin kuin puoli alastomana periaatteessa. Ei, pystytkö se niin kuin... Kyllä siis nykyään tavallaan, tai sanotaan, jos mä tiedän, että mä oon kunnossa, niin kyllähän sinä syntyy... Niin sä muutut semmoiseen, niin kuin moodi muuttuu sinne, kun lavalle menee. Se on tavallaan... Se on työväline se kroppa. Kyllä. Joo. Mutta tavallaan itsekin, kun jumppaa tuollaisella salilla, missä oikeastaan voi sanoa muita kisaajia on, niin tavallaan se on... Onhan se niin kuin tietysti hassun näköistä, että siellä sitten... Kyllä nyt viime tietysti muutama reini tuli siinä lopussa vähän veivattua tanktumissa, mutta ei se ole sellainen itselle semmoinen... Miksi se motivoi, jos silleen niin tekee jotain? Ja siis onhan se periaatteessa lihaksenkin liikkuminen ja jännittäminen, sehän on... Ja silloin on kiva tehdä semmoisia show-liikkeitä, että lihakset muljuukin. Juuri se tuplahauissa ristikkäistä aljassa ja ihan... Joo, kyllä. Mm-mm. Itse asiassa muutama tuonne vanhan kanssa podaja sanoi, että pitää aina reinaa henkselipaita päällä, että näkee kun lihakset muljuu.
Että se menee oikeaan osoitteeseen. Kyllä mä itse tunnen sen aika hyvin. Kyllä se, joo, se kokemus. Ja sitten kun on aina tottunut siihen, että on lämmin huppari päällä. Ja kyllä. Sä oot vähän niin kuin Kai Green, että pidät sen hupparin ja lämmöt päälle ja hikoilee ihan hulluna. Joo, joo. Läski hikoa. Niin, se itkee. Kyllä. On tää aika maista tää podaus. Ihan hullu homma. Joo, mutta metkalaji. Kyllä se vaan koukuttaa kummasti. Että se... On se, siis joo, kyllä mä sanon, että kun siihen semmoiselle pieteetillä lähtee mukaan, kyllä. Että ensin treenataan sitä lihasta ihan omaksi iloksi, ja toki siellä taustalla on se, että joku päivä kisoihin. Kyllä. Ja sit kun sinne rupeaa, niin sit on tarpeeksi lihasmassaa, menee joku CBB tai normikehorakennukseen, ja sit rupeaa sitä kisaamista tekemään, niin siinä on jännä taika siellä takaa. Ja ne fiilikset... Kun on kisat mennyt hyvin. Joo, kyllä niitä. Sä et ikinä unohda niitä. Ei, ja niitä ei saa rahalla tavallaan. Jos haluaa sen pytyn, niin se kannattaa kyllä ostaa kultasepän liikkeelle. Se on helvetin paljon fiksumpaa. Mutta se fiilis, joo, se on se tärkeä. Joo, sitä ei saa. Sitä millään. Sä et saa siis millään. Ostamalla. Se on, että se on sitä on tosi vaikea kenellekään selittää, mikä. Niin, tuossa on muutama sun ja sun vaimos pyttyjä. Että siellä on hyllyt notkuu noita. Tuhkakuppeja. Tuhkakuppeja, joo. Voisi kirpputorille myydä ne vanhat kappaleet, kun loppuu hillot. Joo, mä veikkaan, että jo muutama fani voisi maksaa noista vähän enemmänkin. Jossain kirppiksellä itse asiassa näin joku jätkän pyttyy myynnissä. Niin vähän niin kuin nykäisen Matti, että mistä... Joo, mitalit jakoo. Mitalit jakoo ja rahaa, että voi nokatuttaa. Kyllä, joo. Nämä on hauskoja muistulla, että kyllä jokainen kisa on aina vähän niin kuin erilainen. On. Se fiilis on. Ja tavallaan sit, kun se on ihan tavallaan se on suuri kisa itselle tavallaan, että sä näet mitä sieltä tavallaan läskinalta paljastuu tavallaan, että se saa kaivettua sen kondiksen esiin, niin se on niinku itselle se iso juttu ja sit jos miettii tavallaan, että jos podannut, niin olisi jäänyt paljon asioita kokematta. On kyllä se on semmoinen matka itseensä. On. Miten hei, kerro mulle minkälaisia fiiliksiä sulla yleensä on kisojen. No sanotaan nyt viime kevään kisan jälkeen, niin onko se semmoinen niin kuin vähän epärealistisen hauska fiilis. No, siis tuleehan siitä aina vähän semmoinen Nyt on niinku kisat ohi ja nyt on siellä menee vähän kevyemmällä askeleella. Joo, kyllä se vähän ne onnistumisilla tulee, tennari paljon painaa ja reeni kulkee aika kivasti. Että onhan se semmoinen ihan hyvä motivaattori. Että... On. Se on kumma juttu, että sä pystyt asettamaan sit uusia tavoitteita ja vähän rimaa korkeammalle ja... Se niin kuin, että ollaan onnistuttu jossain. Ja toki itsellä on kyllä se, tavallaan se epäonnistuminenkin, sekin on sinne voimavara. On varmasti. Kyllä mä kaivan siitä kanssa. Mä en tiedä siitä mitään, koska mä en koskaan... Niin, sulla on se. Ei, tää oli vitsi. Joo, mutta tavallaan kun itse on kaksi kertaa lähtenyt verhon takaa, kun öljyt nahkassa jo lähtenyt menee, niin kyllä mä oon painanut sit suoraan jalkoja reenaamaan vittu vitutus päissä. Se on vissiin aika Suomen kehorakennuksessa niin kuin, tai historiassa, niin sä oot aika tunnettu, jos nimenomaan nämä niin harvinaisia hetkiä, että joku jolla on pokkaa. Lähteä. Joo, mutta sitten tavallaan mä ajattelen se itse sillä tavalla, että kun on asiaa tekee pelkästään itselle. Niin. Ja jos mä en ole itse tyytyväinen siihen tavallaan, että se menee pikkasen ohi tavallaan se kunto. Joku voisi jos sanoa, että yritin liikaa, mä en tiedä, voiko sinä niin sanoa, en mä voi sanoa. Ei. Mutta tavallaan, jos tämä on sellainen laji, että sä et voi koskaan tietää, miten keho käyttää, vaikka teistä joka vuosi asiat samalla tavalla, se ei välttämättä aina mene niin. Ei. Sitten jos ei se ole se ihan optimi kunto ja mä menen lavalle, silloin mä häviän jollekin, se vituttaa. Okay. Jos mä häviin sitten taas tavallaan siinä optimikunnossa, jollekin mä hävin silloin paremmalle, se ei vituta lainkaan. Mä ajattelen siitä näin, mutta jos mä oon vähän off ja häviä vielä jollekin, mä saan sen tavallaan oman vitutuksen lisäksi vielä sen julkisen häpeä. Joo, toi on totta. Mä en tarvi sitä enää, että niin mä sitten taas kaivan sit taas itselle uutta energiaa ja koskaan se dietti ei mene hukkaan, jokaisella sitä vauvarasvaa niin vitusti siellä koneessa kuitenkin. Toki jos niinku ajatellaan sitä, että joku, joka haluaa sitä kisakokemusta, niin onhan se mentävä, vaikka vähänkin vajakuntoisena on, että niitä tarvitaan, niitä kokemuksia siellä lavalla. Kyllä. Mutta, ja tavallaan ekan kerran, kun sä mietit, sä et voi tietää. Ei se voi tietää, mikä kunto. Tavallaan sä tuut jostain dissaamatta ketään, tuut jostain peräkylältä, kun sun näkyy ensimmäinen verisuoni otsassa, niin kaikki sanoo, vittu Dorian Yates. Se on vähän vääristävää. Jos sulle tavallaan vertailukohtaa tavallaan. Sen takia on ihan hyvä käydä semmoisella salilla, missä on kisaajia tavallaan. Sä näet oikeasti, missä mennään. Se voi olla hyvinkin masentava kokemus. Se voi olla, mutta että toisaalta se voi olla motivoiva kokemus, tavallaan sä lyöt sitä niinku... Mä en motivoidu yhtään sellaista. Mä haluan salille, missä kaikki on tosi paljon huonompi kuin minä. Mä siellä budaan, niin on mä kuningas. Sä oot se king, kaikki muut jää sun varjoon. Kyllä. Ei kai. En tiedä, se on vähän asennekysymys toi. Mutta mä mietin sellainen, niin kuin esimerkiksi 97, niin vanhat 30, se muistaakseni 37 nimeä oli siis yksi näissä kisalistassa. Ei jestas, mä muistan, tää on kulta-aikaa. Miettii sillä, niin kyllähän se oli aika niin makea, että se oli vitusti jätki tavallaan lähes niin kisoihin, niin kyllähän se kaikki potki toisiaan pääsee.
silloin vielä semmoista oli ihan hyvä semmoista yhteishenkeä mun mielestä. Ja siis joo, ja siis kun katsoo näitä vanhoja videoita just näistä ne, niin kuin Keräset ja Leinot, siis se kondis on ollut niin kuin jäätävän kova kaikilla. Kyllä Keräsen Peti oli kaksi kertaa kuitenkin MM:ssä raskausfinaalissa, että se on harvinaista. Ja saatellaan nykypäivänä ei ketään. Ei ketään. Ei EM:ssä eikä MM:ssä kukaan. Kun milloin on viimeksi ollut joku EM tai MM:ssä IFBB-kisoissa amatööritasolla? En mä muista. Mä en muista edes sitä. 2000... Jurvasun Antti on 91 ollut EM:ssä toinen raskas. Okei. Okay. Joo. Ja se oli paino vähän 90 kiloa, oli todella kovan näköinen. Se on, joo, siis se on hyvin lahjakas. Joo. Hän piti nytkin keväällä, mutta vissiinkään se business-puoli, se saliyrittäminen, niin vei sitten niin paljon aikaa, ettei päässyt. Kyllä. Mutta kesällä, kun ehdin kävästä siellä moikkaamassa, poikia Oulun poikia, niin tuota, oli aika kovassa rapeassa kunnossa kyllä siinä vaiheessa. Kyllä. Ja Anttikin on ne vanhan polvehi ukko, että kyllä se tietää. Niin kyllä, nämä menee niin rutiiniomaisesti ne reenit. Sitä on kenenkään tavallaan spekuloida etukäteen, että tuleeko se kunnossa vai eikö se tunnu. Niin ja tulihan se nyt 2010 joo, niin overalli. Joo, kyllä. Ja mietin, kuskista. Paljon monta vuotta oli välissä, 19 vai 15 vuotta kisaa. Jotain tällaista. Joo, se on ihan älytön aika. Et kyllä se tietää, mitä se tekee. Kyllä. Se, et vaikka metodit on erilaiset, niin äijä on tikis kuitenkin. Niin. Ja samalla Keräsen Peti, mä muistin, kun World Games 97, se oli toinen silloin raskaas, niin silloinkin moni katsoi kuukautteinen Peti, että ei vittu, tuosta ei tule kyllä kesää tuosta hommasta. Okay. Mä tiedän ihmisiä, ketkä mennä sanoa sille, että kannattaisiko jättää kesken, mä olin, teilkää jumalauta. Että kyllä se tietää, mitä se... Mä muistan sun kertoneen joku tämmöisen tarinan Vilposen Timpasta, että se oli jossain karsinnoissa ollut luokattoman löysässä kunnossa. Kolme viikkoa. Kolme viikkoa ja sitten se voitti. Ja sitten kysyttiin, että miten se on mahdollista, niin miten se vastasi? Se sanoi, että vuorokaudessa on 24 tuntia, että sitä ehtii paljon tekee. Ja se oli meidän luhunasti kireä silloin. Ja kaikki, kolmes viikossa. Joo, ja kaikki tietää, että Timon rakenteen, mikä se on vielä, sehän on ihan pillikeskeltä. Niin. Nivellet siis on todella pieni. Hyvin niin kuin, hyvät kontrastit tulee, niin kuin kapeat nivellet ja kapeat vyöt. Joo, niin siinä oli semmoinen esimerkki kanssa kolme viikkoa. Niin, että jos on, 20, jos on 24 tuntia vuorokaudessa, niin kyllä. Kolme viikkoa pitkä aika. No, nukut tunnin. Joo, kyllä, siinä ehtii vaikka. Neljä treenit päivässä. Joo, sen takia mä oon tavallaan sanonutkin mulle, jos joku sanoo vielä, niin kun, mäkin oon itse vähän nestekeho tietyllä tavalla, että moni sanoo mulle vielä kuukautta ennen, että oletko sä edes mihkään. 2003 joku sanoi kaksi viikkoa ennen, mulle sanoi, että onko mihkään menossa. Mä sanoin, että saa nähdä, mutta niin kyllähän sieltä lähtee sitten. Niinpä. Ei se vesi siellä mitään haittaa. Ei. Ja varsinkin jos on niitä hiilihydraattityyppisiä diettejä, se niin sanottu perinteinen hiilaridietti, niin sehän ei kun kerro. Kyllä. Se kunto vasta paljastuu tyhjennyksessä. Kyllä. Että itse katsoo silloin aina sanoo tavallaan kisa, tai niinku tavallaan oikeastaan aamuisin ja sitten jonkun saunan jälkeen. Joo, tai juuri näin. Pintaneesti kyllä, lähtee kyllä, pois kyllä. Tavallaan. No munihan on paras diuretti, kyllä, niin aamulla kyllä, on se kyllä, kovin kunto. Kyllä, jos saa nukuttu. Niin, meikäläisellä on vähän huonoa se, mutta. Vähän hikeä. Pientä hikeä. Soijaa pukkaa. Niin yöllä on ihan soijasana. Ui omassa nesteessä siellä. Tässä on uimapatja olla mistä. Ja sitten jos hikoilee liikaa, niin sitten on tämä pelihuone. Tulee tänne vaan pelaa. Niin, no, voi vähän pelailla sillä. Sitten nukahat tähän näppikseen. Niin. Kyllähän sä oot sitäkin tehnyt. Pelihuone. Monta kertaa silleen käy kesken pelin. On, sä käynyt monta kertaa takaa otsalyömmää tuohon pöytään. Ja sitten herään, niin jatkat pelaamista. Joo, sitten jatketaan pelaamista. Eikö se ollut valunut polvilleskin tähän joskus? Joo, kyllä. Mystistä. Joo, herää, kun kuulokkeista kuuluu, vittu, mitä se duunaa. Niin on. Äijä juoksee seinään, mutta tulee sormi jämättä. Oi ei. Kyllä. Joo, semmosia juttuja. Mut hei. Ei mitään. Vitsi, mahtavaa. Mahtava setti, oli hauska podata, oli hauska. Kiitos syömingeistä, kiitos treeneistä. Joo. Olkapäät sykkii aika kovasti, mutta... Ei se mitään. Ihan hyvä setti. Tämä oli mahtavaa. Ensi kertaan taas sitten. Seurataan Tommin matkaa kevään kisoihin. Katsotaan mitä Silavan alta paljastaa. Ehkä vähän keväämällä niin voisi vaikka ottaa uusista jonkun jumpani. Joo, vedetään joku toinen setti. You never know. Niin, katsotaan joku hassuttelu. Kiitos. Palataan. Yes, moi.